Pidetään nyt taukoa ja joo. Ja perkele, kun tästä paskasta ei makseta enempää. Ha, on tää nyt ihan hyvä. Niin joo, 1 200 tuoda. No niin olisin mäkin kyllä rannalla tai jossain. Tää on kyllä paskaa hommaa. Ei tää kyllä leivilellyä. Mä kelloa. 3:05. Lähetään kohta. Joo. Tää on kirveen. Hei! Tää. Mistä ollaan menossa? Työaikaan. Tio. Niin. Siis tää on niinku ihan työaikaa vielä näin 5 vaillekin. Voi jumalauta. Ei, se viittä teille pois palkkaa makseta. Se on se 9 tuntia päivä. Tää on kirve. Tänne. Noin, hyvä justi. Ei tuolla uutta palikkaa. Toi meni pilalle. Jumalauta. Teen ei saa tulla tommosia tohon karnaantuisia narmuja. Säkin siinä! Sä vaan lorvi! Ei edes näytä sillä, että sä tekis jotain työtä. Sullekko mä maksan sitten sen ton? Niin. Häh? Tiedät sitten huomenna, kun mä sen käyn. Voi vittu. Äh, sä tönä. Jos toi oli se äijä, arvonta mä tekin takkin. Jos pimeä kuja. Saatana! Lähtis pää. Lisää. Saatana. Rauhoitus nyt vähän reistä. Häh? Ja vie. Noin. No sinä entinen äijä kyllä vittu saatana. Anna olla. Lähetään mene. Meillä on kyllä vielä 3 minuuttia, mutta lähetään siltä. Vittu sen välillä. Aha. Jätkät lähti 3 minuuttia liian aikaisin. Mitähän sillä tonnilla meinaa? Kai mä pokkaan pistä. Niin mä. Nähdään huomenna. No, morjens. Mitähän toi niin kuin on? Ei vittu! Vittu polttaa! Aaaaah! Ai saatana! Aaaaah! Pistin tän aamuten taas parille tyypille potkut. Hei! Hei! Mitä? Pistin tän aamuten parille tyypille taas potkut. Missä ilmaa ei oo? No, se onkaan kuullut. Hei,
No, sille kävi vähän hullummin, kun se oli tuolla tekemässä niitä hommia. Sille tuli joku valittaa ja... Kävi vähän huono. Kyllä varmaan tää parin tunnin työri. Eiköhän siinä oo takkapuita tarpeeksi. Pitäisköhän sittenkin tehdä vähän vielä niitä töitä. Saatana! Mettä kuvaa! Mies herranjestas, mitä teet? Estät neonokkapikan pesimäaluetta! Millä sinä luulet? Satana, mun mettä! Se on aika vakava rikos tällä. Harvinainen lintuyksilö. Älä vittu, kyllä omasta metsästä saa saatanaa tulla hakee vitun. Neonokkatikka on suojeltu lintu Suomessa. Mä otan mettäpuuni omasta metsästä. Se saa missä tahansa pesiä ja se aiheuttaa hehtaarin suojelualueen. Älä sä tuu, mä otan mettäni saatana. Ihan missä tahansa. Turpa kiinni vitun lehmänpää. Se ei koske kenen mettä on. Seuraukset voi. Mä tapan sun. Ja mä tunnen stikat sun perseeseen vitu olo. Vittu! Hei kaveri, mitä sä sanoit niistä tikoissa? Se nyt ei pidä ihan paikkaansa, että... Hei. Älä! Tässä ei puhe kautta! Ai mun pai! Joo. Mitäs sit tapahtui? Sinne tuli se yksi kuke ja tästä päätti sillekin vähän hoitaa. Hei, kamo! Onks tää Hervanta vai? Missä on Alka? Tää on mulle puhuu! Vittu! Tiedätkö mihin Erkki toi on? Eikö se ollut yhdessä viinapullassa? Satana! Siin mikä viinapulla? Hei kamu, rauha! Hei kamu! Ai joo, mun pitää mennä kukaan kotiin jos syö. Joo. Otas tää nauhe, mä en pahemmin tarvi. Mitä oot sitten ensi kerralla kotona kuuna? Joo. Morjens. Moi. Oi saatana, kun polttaa. Ai saatana. Ah!
Joo. Joo. Tota, mä vaan soittelin, että huomenna tarvitsette tulla töihin, että... Miten? 3 minuuttia liian aikaisin lähdette, niin... Siinä se menisi teidän työpaikka, että... No voi jumalauta! Joo, mä soitan Reiskallekin, että tarvit tulla sitten kokeilemaan. Rahoja teette varmaan saa mitään. Jos sitä palkkaa on mun tilä... Mä lauta löin luurin korjaan. Saa! Mä huoda. Mun maksasta palkkaa vittu. Pitäisiköhän mun soittaa sille Reiskalle. Ettei poika vastaa tarvitse käymään pojan tykönä. Muija. Hei. Hei. Reiska. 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 Kotona. Tuli vaan ilmoittaa, että huomenna tarvitse tulla töihin. Tää viimein on katsoa se jätkiä näkynyt 3 minuuttia ennen työpäivän loppumista. Hei, onks sä täällä? Hyi, mitä toi on? Tää on palannut tää nahkaa tai jota. Hyi, pieni lemmi. Mä oon taas eksynyt. Ai niin joo, se murhaaja on täällä jos. Oi vittu, mä oon taas kävellyt ympäri. Saatana tuo palo.
Mä en silti tehnyt mitään sit! Mitä siellä palaa, kun paha se oli? Ja taas grillattu. Tää kyllä... Sori, mä unohdin, mutta kuitenkin se äijä nyt on sitten jossain täällä, että pitäkää nyt vähän silmää sitten, kun se tappaa porukkaa. Mitä järkeä myös samaa tuta näin? Vittu. Ah.
kätkeä, täällä on tää tukipalkki valmiina. Toimiikohan toi? Okay. Joku homo on naulannut sen tähän kiinni. Ei toimi. Hei, anna vittu! Siellä voi olla vielä blöpöä sisässä. Vitut. Satana. Täytyy varmaan hakea jostain muualla. Hei, jätkä! Ai harem! Wow, yes! Kattokaa jätkä! Mikä se on? Meidän varmaan tarvitsisi hakea lisää puita tai me ei saada tätä majaa ikinä valmiiksi. Niin, että tääkin voisi tehdä välillä jotain hyödyksi. Mikä vaan hakata sitä saatanan mulle. Vittu saatan. Ei tota, mä menen etsiin noita puita lisää jos... Mä voin. Hah? Mä voin. Miksen mä? Mä menen. Ei se täällä enää oo! Hei, vähän hyvän paikka. Älä. Hei, vähän hakee lisää puita. Joo. Pistää ne sitten palaa. Joo. Ei siellä varmaan. Hei! Hei! Onko siellä jotain vai mitä? Ei siellä varmaan mitä. Kalle oli kuollut. Oli kuollut. Oli mä silti säkä kävi, kun Kalle tapettiin eikä mua. Mä en varmaan enää missään vaarassa. Pitäisikö mennä tekemään majaa? Vähän rentoa. Oi niin, sinne reiskalle! Mitä vittua, ovi on auki? Hei, reiska! Reiska!
vittuun se on mennyt? Esko! Hei, Esko, onko analyysi? Esko! Mihin vittuun se on niin mennyt? Esko! Esko! Ei vittu ei täälläkään, mihin se vittu? Vittu ei täälläkään. Esko! Esko! Ei Esko! Esko! Reisko, mitä sillä on tapahtunut? Pitäisikö ilmoittaa poliisille? Ilmoittaa. Pitäisikö hän sitten myös soittaa? Vaikka Reisko on tappanut sen vahingossa. Mutta eihän se Reiskokaan mua silloin ilmiantanut, kun mä tapoin sen Jaska. Mut se oli kans ihan vahinko. Olin vähän kännissä. Tää 500 nokkia. Tukko mukaan. Mä oon messis se ätkä. Näytä mitä sulla on. Ristiriet. Sori ätkä. Mikäs tää on? Tää. Ha? Eiks noin saa tehdä? Mitä? Vittu! Jokka jätkä huijaa! Älä! Satana huijari! Älä! Mitä? Otaks sääkin, ha? Se on sulle yhkyy saattaa. Mitä? Saatana huijari, vittu! Saatana! Ei vaan, ei olisi kyllä kannattanutkaan tappaa sitä Jaskaa. Oli niin hyvä ryyppykaveri.
Siinä meni pullo jos toinen. Oi niin, missä lähti se reisku? Oli kyllä ihan oikein, mitä jos se on tappanut sen pomon. Kun se silloin kerran teki niin pahaa sillä Ilmarille. Hirveetä. Jee, Markko! Älä viitte! Joo, hirveet. Oi niin joo, se reisko. Missähän se reisko? Reisko! Reisko! Se varmaan on täällä, täytyy mennä pialta. Pystytään kyllä villapanan päässä ihan hippasen kyllä. Eikä se reisko pistä pahaksi. Vähän lainaa sen paita. Muistako muuten, tää oli tää sama paikka, missä me oltiin silloin viime talvena? Tää oli kun oli niitä ufoja. Ei, ei se kerta, kun se kun täällä oli sitä myrkkykaasua. Ai niin joo. Sitä porukkaa pistää. Säteilyvuorovuot. Sektori keila taas yksi. Lähden eteenpäin. Koska sä saat sossusta rahaa? Yli huomenna. Millä me eletään siihen asti? Vittu tää on kylmä, pistää notski pystyy. Ei saatana, kun tiku kiekkas. Saatana laittaa. Mutta... onko Lasse enempää jäljellä, kun toi yks puu? Ai sat. Saksasta. Ei, syty. Hei, se taitaa. Hei, jes. Ai vittu! Hyi! Ai. Nää meni viimeinen. Vittu. Lassekin enää on puoli putelia. Onksia enää. Vittu, täällä ei yhtään tässä kaikki. Noori. Ei. Ei meillä ole mitään. Lasse ja puoli puteli. Sektori ala. Taitaa olla pari dekkistä tuo, mä käyn tarkastaa vähän. Elää! Se rahaa! Älä tapa mua, mä saan sossusta huomioon. Mene rahaa. Miten sulle mä lup... Joo, mä... täällä A-sektorin D-kikset oli hoidettu. Joo, mä etenen tuonne B-sektorille. Okei. Okay. Tää on hoideltu ja mä hoitelin sen pari. Se on pipo. Mä oon tän D-kuja. Tuolle. No, eikö se oli? Nyt saisin tän A-sektorin. Mä olin justiin B-sektorilla. Mä olin tuolla D-sektorilla, niin siellä oli kans jotain pari jotain häiskää. Mennään mennä sitten B-lle vai? Joo. Mennään vaikka. Hei, mulla loppu luodit, olitko sulla? Se loppui ammalta. Joo, kyllä hekemän on varmaan tulossa. Eikö se ollut sama kerta, kun sua melkein ammuttiin pää? Joo.
Lähetään nyt oikeesti etsiin sitä äijää, kun se on täällä jossain eri hommassa. Että se tapaa enempää porukkaa niinku paljon. Joo. Jos löytää, että vaikka se pena palaa. Suuttuu vai? Niin missähän se pena muuta on? Jostakaan näkyy niin pahaa. No se ei ollut täällä varmaan koskaan ennen, se ei ollut meidän mukana sillä. Kummassa kanteen? Se ei ollut vähän aikaa meidän leipis. Joo. Se on aika uusi. Hei, kuuliks sä jotain? Ei pitää mitään. Patit loppu. Reisko! Morjes! Terve! Ei oo sattunut näkeen sitä valkopaitasta jätkää täällä. Niin mitä? Sitä valkopaitasta jätkää, mä näkyn. En mä oo kyllä parin päivän nähnyt yhtään ketään. Pari kania juoksi tässä toisessa päivänä. Mä ammuskelin niitä sitten. Tää sakko. Joo. Onks tuo just yksi kani? Missä? Joo, ei se ollutkaan. Ei se vaan. Ai, mä ootas sitten muut. Joo. Morjes. Joo, morjes. Sano terveisiä sille äijälle, jos näet sitten. Joo. Joo. Tuossa on aseen. Reisko! Sulla on Reiskon poika, onks sä Reisko? Ha? Eiks sä tunne, se on mä, Petteri? Ai! Mitä vittua sä? Ai! Soittuna nyrstei ruppee kopeakatte noppisee. Saatana! Saatana huono! Vittu saatana, missä se asio? Vittu nyt lähti sitten, saatana! Vittu, et kuollut vai? Vittu saatana! Olihan se Reiska sitten vihdoin. Kyllä jotenkin hulluks kamera. Ai! Pöllit mun ase. Planet.